Powered by Automatrix ja Media House Pine Hill. Tervetuloa Autocastiin, jossa bensan tuoksu ja renkaan jäljet kohtaavat. Isäntinä Mikael Mäntymäki, Rainer Mehisto, Patrik Tiihonen ja Ragnar Mehisto. Säädä istuimesi mukavaksi ja kiinnitä turvavyö. Nyt alkaa Autocast. Moro moro. Moro. Moikka! Morjens. Meillä on täällä ensimmäinen virallinen vieras. Very cool. Kuka se virallisti? Mä. Hei, viime jaksossa puhuttiin, että Suomen autokanta, tai nimenomaan uusien autojen myynti on jotenkin vähän sakkaamassa. Ja nyt kun mietitään, että jengi sitten roudaa jostain ulkomailta autoja ja ylipäätänsä ostaa niitä käytettyjä, niin autojen keski-ikä nousee koko ajan. Mennään jossain niin kuin 13 plus vuodessa ja sitten romutusikä on, en mä tiedä, jossain 22-23 vuodessa, niin Suomihan ajaa tämmöisillä klassikkoautoilla. Ja Santeri Petrel on asiantuntija nimenomaan klassikkoautoissa, niin tervetuloa mukaan. Kiitos oikein paljon kutsusta, ilo olla täällä. Miten sä oot ajautunut näiden klassikkoautojen pariin? Yritetään kertoa mahdollisimman lyhyesti ja ytimekkäästi, mutta voit kertoa myös pitkästi. No ei kukaan jaksa sitä kuunnella, mutta mä olin semmoisessa startupissa hommissa ja tehtiin liikkumisen palveluita ja sit mä kyllästyin vähän siihen startuppeihin, että aina tavattiin paljon ihmisiä ja paljon lupauksia, haettiin rahoituksia ja juteltiin paljon, mutta konkreettisia asioita tapahtui aina niin kuin tosi vähän ja aina puhuttiin devaamisesta. Sitten mä oon aika antidigitaalinen ihminen ja sitten samaan aikaan niin kuin, mä oon vähän niin kuin epäsuorasti kolmannes sukupolvesta noiden brittiautojen kanssa tekemisissä, että mun isän eno on ollut Timo Mäkisen mekaanikko ja sitten perustan niinku brittiautoihin erikoistuneen firman, missä mun isä ja kaikki sen serkut on ollut 80-90-luvulla töissä. Ja sit mut on niinku pienenä aivopesty aika pahasti noihin niinku varsinkin lantikoihin ja rangeihin, et mä oon nauttinut lapsuuteni rangen velur takaistuimella ja Sitten mä opiskelin samaan aikaan, kun mä olin siis startupissa hommissa ja käytin vähän rahani siihen, että mä ostin niinku lantikoiden raatoja ja kunnostelin niitä ja yritin oppia siinä niinku kunnostelemaan niitä ja kavereiden kanssa ja sitten myin niitä ensimmäisiäkin valmistuneita autoja, niin sitten ne löysi niinku uudet kodit ulkomaalta. Sitten jossain vaiheessa vaan hommat eskaloitu sillä, että mulla oli niinku hankintahinnaltaan ehkä niinku 500-1000 euron rangen raatoja, niin oliks mulla 6. Oli joku semmoinen viikko, että mä hankin niinku 3 saman viikon aikana. Ja sitten joku kaveri sanoi, että milloin sä alat niinku tekee työksessä ja sitten se jäi jotenkin kyteen mun päähän, siinä ei mennyt kovin kauan, kun mä irti sanoin itteni ja sitten mä perustin ton firman. Ja nyt sä roudasit yhden tämmöisen raadon meille tänne taustalle. No tossa on yksi vanha romu on tossa. Ja tossa sulla on yksi uhri kanssa, että Rainer aina ostaa kaikkea mahdollista. Niin. Joo, siis mä innostun. Tehdään tää jakso ensin, saatte jotain. Mut mieti, kun hyvät toi näyttäisi se mun rangen vieressä. Niin. Ja sehän on aina, sitä mä oon ainakin huomannut meidän asiakkaissakin se, että niillä saattaa olla jotain ihan törkeän makeita kikottimia. Mutta sitten ne on ihan kaikista eniten fiiliksissä just jostain vanhemmista vessoista. Et nyt olikin esimerkiksi eilen meillähän oli Henkolan se vanha 6-8 vuoden Porsche täällä. Joo. Niin siis se sanoi mulle, itsekin sanoi, että ei vitsi, että ei jaksa ajaa noilla uusilla vehkeillä, että nämä vanhat on paljon makeampia. Niin se on fiilis. Niin. Mutta siis mullakin on nykyään, kun mä oon ollut niin paljon uusia ihmeellisten superautojen kanssa ja sporttiautojen kanssa tekemisissä, mä fiilistelen vanhoja Porsche ja Audeja enemmän nykyään. Joo, mulle oli toi itse asiassa, että mä en tajunnut, siis varmaan joku 2-3 vuotta sitten oli vielä se, että mä en tajunnut ollenkaan vanhoja autoja. Mä olisin, että miksi vittu joku haluaa ajaa vanhalla autolla, että
se kuluttaa paljon ja se hajoaa ihan sikana ja se ei ole hyvä ajaa ja se haisee ja on rumaa ja tiedätkö, se ei ole mitään varusteita ja mä en Niin tajunnut vaarallinen sitä. ja kaikkea. Joo. Mutta nyt on tullut se, että mä oon ihan uponnut noihin. Mä haluaisin tiedätkö, itse ostaa semmoisen vanhan Wazin, koska on tiedätkö, meidän lapsuudesta. Joo. Mä haluaisin sellaisen, mutta mä haluaisin, että se olisi kans ihan mintti. Niin nyt tää on oikeasti aika, itse tässä hetkessä ajattelen sitä, että voisi ostaa ihan minkä vaan, tiedätkö, vehkeen, ja sit Santeri virittää Mut sen. niin, siis oikeastaan siihen just tarttuakseni, niin mihin tää sun business niinku nykyään perustuu? Et miten sä niinku teet? Käyt sä jossain huutokaupoissa hakee itsellesi autoja ja sitten kunnostat niitä, vai mikä se niinku... No siis nykyään se perustuu pitkälti siihen, että mä ostan ja myyn ja välitän. Ja sitten alihankkijoiden kanssa yhteistyössä niin entisöidään niitä. Että mä nyt oon tämän 5 vuoden aikana yrittänyt opiskella niinku tekee kaikenlaista itse, mutta ei se mikään business ole tehdä sitä niin, että kaikenlaista ei voi niinku tehdä itse ja löytyy aina niinku taitavempia kädentekijöitä siihen, mutta siihen se mun business niinku perustuu ja niitä autoja tulee nykyään, niin tulee aika paljon niin, että niitä vaan niinku tarjotaan suoraan mulle ja sitten mä otan niitä joko myyntitiliin tai ostan ne niinku firman taseeseen ja ehkä niinku keskimäärin mun taseessani on 60% niin on varmaan niinku jotain lantikka range-akselilla. Ja sitten niitä niinku kunnostellaan yhdessä alihankkijoiden kanssa ja myyntitilissä voi olla periaatteessa ihan mitä vaan. Ja niin mä katsoin, että siellä oli ainakin tämmönen magen näköinen Audi. Eli tää Quattro, joka tuossa viime kesänä pörräsi esimerkiksi Jyväskylän rallissa ja niin poispäin. Sektoralli. Niin. Sport Quattro vai S1 vai se valkoinen? Joo. Et siellä on ollut niin kun, no se sitten löys omistajan jenkeistä itse asiassa omistajan kautta. Että omistaja tunsi tämän niin kun tyypin, kuka sen sit lopulta osti. Joo. Mutta siis hyvin paljon niin kuin laidasta laitaan kalustoa ja reilusti yli puolet sitten löytää kodin muualta kuin Suomesta. Että. Sitten me heitettiin pikku rundi siinä tavallaan sun liikkeen ympäristössä, niin teillä on niinku käytännössä kaikki osaaminen siinä hyvin tiiviissä paketissa niin sanotusti, että siellä on korikorjaamoa. Joo. No, maalaamo oli jossain kauempana. No maalaamo on jo niinku alihankintana Espoossa, mutta tavallaan niinku samalla tontilla ne on meidän kanssa, ne on toi Krips Garage, mikä on niinku nimenomaan korjaamo ja entisöintipaja, ja heiltä löytyy verhoomo, heiltä löytyy peltityöt, käytännössä kaikki muu paitsi maalaus onnistuu sieltä löytyy moottoreihin erikoistunut mekaanikko ja sitten löytyy niinku perushuolto- ja korjaustoimintaa ja sitten on tietysti käytä muitakin alihankkijoita, että on esimerkiksi semmoinen alihankkija, mikä on erikoistunut pelkästään niinku sisusta muoviosien, vinyyliosien korjauksia, tekee vaikka kojelauta ja noihin autoihin. Mitä tälleen, kun tässä on nyt range, onko toi kunnostettu kokonaan? No siihen on siihen aika paljon tehty kaikenlaista. No jos mietit, että paljon tollasen menee niin keskimäärin aikaa, kun toi tehdään? No se riippuu ihan siitä kunnostuksen tasosta, että sanotaan niinku, toi on enemmänkin sellainen alkuperäinen säilymä, että tuolla on ajettu 100 tonnia tuolla autolla. No. Ja ei ole ikinä hitsattu mistään ja toi on kyllä ylimaalattu, toi on Etelä-Eurooppa uutena myyty ja se on Espanjasta Suomeen tuotu ja täällä siinä on käyty tekniikkaa läpi, eli on ruiskuu kunnostettu, alustan kuluvia osia uusittu, sisustassa on uusittu aika paljon. Tämmöisiä asioita, mutta sitten taas monet niinku vanhemmat toi on 90 vuoden auto, mutta sitten on sanotaan niinku aika lailla järjestään kaikki nämä 70-luvun kolmioviset Range Roverit esimerkiksi, niin ne tehdään niin kuin kori pois rungolta, korihiekka puhalletaan, runkohiekka puhalletaan,
kaikki pistetään ihan palasiksi. Vuosi on lyhyt aika sellaisen tekemiseen ja niin kuin 1000 tuntia ei ole mitenkään mahdottoman paljon niin kuin yhden ihmisen työtunteja, mitä siihen niin kuin loppujen lopuksi menee, että siinä pitää aina tietysti punnita, että mikä on, kun työkseen kuitenkin yrittää elättää itsensä tällä, mikä on järkevää myös. Niin. Joo. Se tuli mieleen vaan, että kun Rainer on kanssa tämmönen innokas keräilijä, että oliko sulla se Ferrari kanssa jossain vaiheessa? Oli. Oli. Niin tavallaan, se on itse asiassa tuolla taulussa tossa, jos haluaa katsoa. Kamerat ei näe, mutta joka tapauksessa se pointti on, että mitä sä niin näet, että kun joku haluaa ostaa itselleen tällaisen klassikkoauton, niin tulee vaan mieleen tämmönen itse asiassa Oscar Wilden tämmöinen lausahdus, että kaikki tietää hinnan, mutta ei arvoa, niin mitä sä näet, että mitkä olisi semmoisia tulevaisuuden mahdollisia arvokkaita autoja ja ylipäätänsä, että miten kannattaa suhtautua siinä vaiheessa, kun sä oot ostamassa klassikkoautoa. Et mä itse funtsin sen niin, että se kokonaisarvo muodostuu siitä, että myös sen auton omistusaikana sä saat siitä jotain itsellesi. Se, että sä ostat vaan sen auton ja laitat sen seisomaan, niin mun mielestä se niinku hajoaa siinä kohtaa, että kaikki tämmöiset tiivisteet ja laakerit ja muut jumiutuu, että auto kuitenkin tykkää siitä, että sillä ajetaan, niin että se kokonaispaketti olisi niinku makea, niin onko sun mielestä jotain, vai ootko sä niinku pelkästään näitä lantikoita? Ei missään nimessä, että tavallaan niinku kyllä se homma mun mielestä pitää lähteä siitä, tietysti niitä voi ostaa eri tarkoitusperillä, mutta kyllä se homma mun mielestä pitää lähteä siitä, että sä hankit jotain sellaista, mitä sä oikeasti haluat. Mm. Ja sitten jos sä hankit sijoitusmielessä, niin sitten sä voit niin kun yrittää tunnustella markkinaa ja arvioida markkinaa, että mitkä voi olla niitä niin kun tulevaisuuden klassikoita, mutta kyllähän niin kun vanha auto on harrastus siinä, missä moni muukin harrastus, eli harrastus on huono, jos ei se vie kaiken ajan ja rahat, mitä sulla on. Että tavallaan sit huono lopputulos, jos et sä edes tykkää siitä autosta, minkä sä oot hankkinut. Mä oon ihan samaa mieltä, että jos sä niinku hommat se jonnekin talliin vaan seisomaan, niin fiksumpaa on käyttää se raha, tiedätkö, vaikka osakkeisiin, jos ei sua niinku kiinnosta se varsinaisesti se tuote silleen. Niin. Okei, jotkuthan tykkää vaan niinku katella myöskin, niin. Että se on vaan niinku koristeesine, ja mä ymmärrän senkin puolen tietysti, että nehän on todella semmosia taideteoksia jotkut autot, että niitä on makea chiigaa. Ja sitten tavallaan niinku just niinku sitä harrastamisen tai hankkimisen syitä voi olla niin monia, että kyllähän jotkut autot, niissä voit hankkia puhtaasti sijoituksena, että saat jollain järkevällä diilillä ja on niin kuin todennäköistä, tai pystyt arvioimaan, että se arvo nousee. Mutta jos sä hankit niinku itsellesi jotain, niin kyllä se mun mielestä se lähtökohta on siitä, että realismi ja budjetin ja kaiken tämmöisen mahdollisen puitteissa niin hankit jotain sellaista, mistä sä uskot oikeasti niinku saavas iloa myös sitten, kun sä pääset sitä käyttämään. Ja just niinku miettii ehkä niinku, jos jotain ensimmäistä klassikkoautoa vaikka lähtee hankkimaan, niin miettii sitä, että millaisia niinku hetket voi olla, milloin sä ajat sillä. Että tavallaan niin kun mennään riittävän vanhoihin klassikkoautoihin, niin sit niiden käyttöalue sun tämän päivän arjessa voi olla aika kapea, että se niin kun 30 kilsan duunimatka voi olla tuntuu aika pitkältä, jos sä meet jollain 40-luvun MGTD:llä meet sen. Niin, ja se kustannuspuoli on myös jotain ihan muuta, että kyllä se niinku ilmaisee ihan kaiken, mitä sinne tankkiin laitat, ja aika nopeastikin. Niin, että se on ehkä niinku yksi syy kans itsellä, minkä takia niinku lantikat ja ranget on, no tietysti se on lähtö vähän niinku vahingossa harrastuksesta ja siitä, mitä on itse niinku, mistä on pitänyt eniten. Ja sitten nykyään on kaikenlaisia klassikkoautoja, minkä kanssa on niinku työn puolesta tekemisissä.
Mutta ehkä myös se niinku itse edelleen, minkä takia niiden kanssa on tekemisissä, on se, että ne niinku soveltuu moniin muihin elämäntilanteisiin ja harrastuksiin, et retkeilyyn tai puutöihin tai erilaisten asioiden perässä vetämiseen ja muuta. Niin. Joo, mä muistan itse asiassa itsekin, aina kun kävi sillä Ferrarilla ajaa, niin se oli just sitä, että sulla on hirveä fiilis. Siis hyvä fiilis. Hyvä fiilis, jos haluat lähteä ajaa. Just tämmönen hyvä kesäsää tai jotain on, ja sitten on joku juttu, että hei, sit on joku asiakkaan kanssa, että hei, käydään tuolla tai tehdään jotain, ja sit kun sä ajoit sen niinku 50 kilsaa, niin oli kyllä aika nopeasti kuitenkin se, että okei, tää oli nyt tässä, tää oli ihan makea. Et esimerkiksi muista, kun niitä kumipalloreissuja kävi ajaa, ja joku ajanut niin sen 4000 kilsaa sen kumipalloreissu jollain semmoisella 348 Ferrarilla, niin voisi, että mä en jaksaisi. Mulla oli joka kerta se se on semmoista Toki me ollaan kaikki erilaisia, mutta mulla oli ainakin se, että kyllä mä aika nopeasti halusin takas sen automaattivaihteet ja seiskasarjalaiseen ja iisisti vaan lungista menet eteenpäin, kuuntelet Spotifyta ja ne kaikki herkut ja jutut siitä. Mutta mä ymmärrän sen fiiliksen, koska nyt jo pelkästään tääkin, kun tohon jo istut sisälle, koska se on niin erilainen kuin modernit autot, niin sulle tulee jo siitä kaikki, koska kaikki on erilaista. Mikään ei ole samaa. Siinä on jotain niinku semmoista pientä säväytystä, että life's too short for boring cars, vai miten ne sanoo, niin tossa on just semmoista jotain fiilistä, mikä kiehtoo ja niinku saa innostumaan. Ja ehkä sekin, että okei, jos olisi nyt sanotaan 2000-luvulla syntynyt niin kuin Miksu, niin, hei, niin mä oon syntynyt 99 joulukuussa, että mä oon vielä 90-luvun lapsi. mulla on varmaan joku takki himas, joka on vanhempi kuin sä. Mut hei, mä en oo 2000-luvulla syntynyt. Mut anyway, niin tiedätkö sä, noilla ei edes oo sitä niinku, samaa, mitä meillä kuitenkin oli se 90-luvun alku, niin siellä oli tietynlaiset autot, ne oli tietynlaisia, ne oli semmosia tosi niinku tommosia. Mutta se on kaikilla niinku... Siis toki se menee niin, että heillä on sitten ne S2-tonniset, tiedätkö, Hondat ja muut tällaiset. Joo, on. Mutta se on vaan just niinku nämä ihan tämmöiset, okei, sitten jos mennään nyt meidän isiin ja vaareihin ja tästä eteenpäin, niin ne on niinku vielä vanhempia, mutta ne on niinku sit ihan käsittämättömiä, tiedätkö, kikottimia. Mutta kun näissä alkoi olla... Mutta hei, jos sä mietit, että mikä mun semmonen NS-unelma-auto, tai silleen, että jos niinku... Mä tiedän sen. Ois baksia, niin kyllä mä kävisin hakea se 65 Mustangin, Fastbackin. Yes. Se olisi aika hieno. Mutta tiedätkö, mikä tässä on jännä juttu? Mun vaimo tykkää Mustangista. Se sanoi, että sit joku päivä... Mä en oo tartuttanut sitä. Mä en tiedä, mitä sä sille oot tartuttanut, mutta se dikkaa. Siis ei välttämättä just tuosta kaikista vanhimmasta, tai siitä 60-luvun Fastbackista, tästä Eleanorista, mutta se jotenkin dikkaa ihan sikana Mustangista, niin mä itse en fanita sitä, mutta koska, you know, happy wife, happy life. Joo, niin sä oot silleen, että joo, on tosi kiva. Ja sitten kun sun hääautona oli Mustangi, niin se oli ihan mässy. Ja kyllä mä itse ehkä enemmän, jos mä ottaisin just tommosen, joku, jos me sanotaan Mustang, niin sama juttu oli siinä, kun mä ostin sen Ferrarin, että kun mulla oli se kuva päässä, silloin kun oli pikkupoika, ja minkä näköinen oli Ferrari, niin se oli mun mielestä just se vanha luukkulamppunen Ritilä-kylje, Testarossa 348. Mä en tiennyt mistään minkä malleja tai jotain, mutta mä vaan tiesin minkä näköinen se on. Niin varmasti ihmisillä on myös näitä, että kun mitä oli, vaikka varmaan just brittityypit varsinkin, että siellä oli just tämmöisiä laitteita, niin nyt se alkaa tulee se, että haluaa sen tästä tavallaan niin kuin muutoksen tähän nykyarkeen. Niin sit se, että sä käyt edes ajaa se 50 kilsaa, mikä tuntuu 50 kilsan jälkeen ehkä jo sit mälsältä, että kun se pelottaa, että mikä siitä levii tai haisee tai jotain muuta, mutta se 50 kilsaa on jo niin siisti, että mä oon valmis laittaa 10, 20, 50 kiloa siihen. Ja sitten toinen juttu on yleensä semmoinen niinku tarina sen auton takana, että mä tiedän, sä voit kertoa kohta tarinan tosta. Juuri näin. Mutta just se, että jos sä löydät jostain ladosta jonkun, en mä tiedä, eskortin tai jotain sellaista, niin se, että se on niinku eskortti, niin se maksaa 1 000, mutta sitten jos sieltä niinku selvii sitä historiaa, että joo, että on itse asiassa Tommi Mäkisen joku ensimmäisen rallivoiton niinku auto tai jotain tällaista niinku taustaa siitä, niin se niinku muuttuu ihan täysin se tilanne, just sen niinku tarinan takia, että mistä se on lähtöisin. Ja eikö se vähän niinku ole, mitä sä teet, Santeri, että sä niinku selvität sitä taustaa ja sitten kerrot?
Joo, kyllähän se on niinku iso osa sitä sekä sitä autoa että työtä on nimenomaan ne tarjat niiden autojen niinku takana. Että just vaikka niinku rangejen osalta, niin silloin 80-luvulla, 90-luvulla, kun isä on myynyt niitä uutena, niin sitten mä jossain vaiheessa varsinkin niin etsin semmosia autoja, mitä mun isä on myynyt uutena, ja sitten mä juttelin hänen kanssaan, että millainen tyyppi tää on ollut, tää eka omistaja, ja sitten me katsottiin yhdessä jotain huoltokirjaa, että kuka sitä on niinku huoltanut. Onko noissa muuten noissa old school huoltokirjoissa se, mitä meillä on välillä ollut jotain pokia, jolla on silleen, että niillä on ruutuvihko, ja siellä on joka tankkaus ja kaikki. Joo, ja sitten jollakin on jossain kellastuessa kirjekuoressa on vielä kuititkin tallella ja muuta, mutta Sitten niitä 100 markan jotain veroleimaa. Niin, ja kaikki katsastuskuitit. Joo. Mutta kyllä se tarinat on ylipäätään niinku iso osa sitä ja se omistajahistoria, että se historia on ylipäätään niinku selvillä siitä autosta, että puhutaan niinku monesti sillä, että joku auto, mikä on täysin entisöity, mutta siitä ei tiedetä hirveästi mitään, se on rakennettu ihan scratchista, niin sitten monet suhtautuu siihen niin, että tämä ei ole kovin kiinnostavaa, että sä oot ostanut Jenkeistä jonkun hyllysyn, vaikka jonkun Britti Roadster, Austin Healey tai XK 120 Jaguari, ja sitten sillä ei ole mitään, puhutaan että ei ole mitään identiteettiä, että se on tullut Suomeen ruosteisena läjänä ja sitten sitä on täällä alettu entisöimään ja siitä on tullut ihan uuden veronen auto, mutta sieltä puuttuu se historia, tarina ja identiteetti. Sitten taas versus mikä identiteetti sillä voisi olla, niin Kurt Lincoln on ajanut tällä eläintarhaa ajoissa tai jotain tämmöistä, jota on vähän patinoitunut alkuperäiskuntoinen tai että tämä on maalattu 80-luvulla vähän väärällä sävyllä, mutta me tiedetään, että se on väärä sävy. Tosta on vähän maalilohkeillut, tosta sä näet, mikä se orkkissävy on. Niin siinä on paljon enemmän monelle ihmiselle kiinnostavuutta. Et se, mikä mun mielestä ylipäätään tosi makeeta on vanhojen autojen kulttuurissa nyt tällä hetkellä ja markkinoilla on se, että tavallaan se ehkä ylientisöinteen aika on tietyllä tapaa myös ohi. Et totta kai semmoisia haetaan ja niille on oma paikkansa, että tehdään concourse-luokan autoja ja pitääkin olla. Mutta sitten se, että jos sulla on joku auto, millä on joku arvokas historia, niin silloin kunnioitetaan myös sitä, eikä lähdetä ihan kaikkea tekemään uudestaan. Mikä on concourse? Concourse on tavallaan tämmöinen näyttelyvoittaja, entisöinti, huippu ne on niitä, kun luokan entisöinti jossain Pebble Beachissä tai esimerkiksi. Tai mä oon jossain Top Gearissa tai jossain nähnyt jakson, missä ne käy jubailee, tai siis ne käy jotain ne käy vääntää siellä, siis tehty vaan joku jakso, että ne käy, eikö ne yritti myydä siellä jotain? Joo, ne yritti myydä jonkun vehkeen siellä. Ja ne kävi siellä, niin siellä oli ne papparaiset semmoiset tweed-hattuset jätkät, jotka käy vihon kanssa siinä ja katsoo, onko sulla joka pultti oikein, ja tiedätkö, sit sä saat jotain pisteitä siinä ja lasketaan ja näin. Niin se on sitä concourse-kamaa. Joo, mulla tuli se lentokone. Mutta se että mitä sä tarkoitat sillä ylientisöinnillä, niin että tavallaan jokainen palikka tavallaan otetaan pois ja laitetaan uutta tilalle vai? No esimerkiksi voi olla sellaisia tilanteita vaikka että jos sä entisöit jotain 60-luvun Ferraria tai no vaikka 70-luvun Range Roveriakin, niin se, että sä tee kunnioitat sitä, millaista se työn jälkeen on silloin alun perin ollut. Että esimerkiksi silottele kaikkia hitsaussaumoja koritöissä, koska se ei ole ollut semmoinen. Siellä on tehtaalta lähtiessäkään. Joo, mä oon nähnyt niitä videoita, kun jätkät siellä viimeistelee autoa sillä, että vittu äänetään niitä loviin. Mä itse asiassa kuulin kaverilta, joka on maalari, niin se kertoi, että olisiko ollut niillä duunissa tai jotain, oli käynyt tilanne, että joku oli tuonut vanhan Bentleyn kiilotettavaksi, tai eikö maalattavaksi. Ja
sitten se oli ajatellut se kundi, joka maalasi sen, ajatteli, että mä teen tästä niinku ihan mintin sille pokalle. Ja se oli vesihionut sen ja kiilottanut sen niinku ihan peilipinnaksi sille, että se oli täydellinen se maalipinta. Ja se oli silleen, että vitsit, nyt tää poka tulee sanoa wow. Ja se poka oli vetänyt semmoiset herneet sinne, huutanut siellä johtoportaaseen asti, että mikä mesta tää oikein on, että tää auto pitää olla aplari tämän maalipinnan. Tää ei saa olla näin siisti. Maalatkaa uudestaan, tehkää kaikki uudestaan. Joo. Mun mielestä siis ihan oikein. Ei, siis toi on tavallaan, mä dikkaan, mä sanon itse asiassa jopa meidänkin tässä duunissa, sanon monesti asiakkaille, kun ne kysyy, että hei, miten mä teen tämän, miten mä laitan tämän teipin tähän, niin sitten mä sanon, että me pyritään aina kunnioittaa sitä tavallaan sitä autovalmistajan muotoilua ja tehdä ne jotkut, jos tulee joku efektiteippaus, että se ei ole kokonaan värin vaihto, vaan siihen tulee jotkut vaikka puolautoa teipata tai niin sitten koetaan niitä auton pokkauksia ja niitä käyttää siihen, että miten se on suunniteltu se auto, että et yhtäkkiä vedä jostain muualta sitä. Niin mun mielestä toi on ihan mahtavaa, että pidetään se just se old school tyylinen tavallaan kaava siinä, jotta sä saat sen just kaiken irti siitä autosta, kun sä ostat sen. Että se ei ole silleen, että no, ne on ihan makeita nämä NS-historia-autot, että tehdään fucking sähkökonversioita ja vaikka mitä muita juttuja, sitten pannaan sinne uuden M5 koneen ja uudet mittaristot ja digitaalijutut ja takanäytöt ja kaikki, mutta se on vähän erilainen. Se ei oikein mun mielestä, se ei ole mun kuppi teetä. Se on ihan omanlainen tavallaan koulukuntansa toi restomodi ja niillekin on mun mielestä paikkansa ja tavallaan niin kuin se mitä mä tarkoitin tuolla ylientisöinnillä just vaikka, että jos sulla on ollut vaikka niin kuin erilainen maalipinta jossain 60-luvun autossa konehuoneessa tai erilaiset hitsaussaumat kuin mitä maalipinta erilainen kuin mitä ulkopelleissä on, niin sitten se näyttää niin kuin ainakin omaa silmään tosi hassulta, jos on niin kuin korkea kiilto lakattu 3 kertaa se sitten vähän PPF päälle konehuone, niin sitten se on niin kuin, en mä tiedä, mä oon kyllä tosi pussihousu näissä, että tykkään niinku arvostaa sitä alkuperäisyyttä tosi mikä paljon. on semmoinen, että sä oot silleen ehdottomasti auto tai joku duuni, jos tulee joku tarjouspyyntö, että hei, voit sä tehdä tällaisen. Mikä on semmoinen, että sä oot silleen, että hei, tähän me ei lähetä tai tätä me ei tehdä. Onko semmoisia olemassakaan noissa? No mä just tänään sanoin yhdelle asiakkaalle, kun kysyin niinku jotain 20-30-luvun T ja A Ford niinku kanttiauto. Ja sitten mä sanoin, että kai se oli musta. Niin, no sitä mä en edes kysynyt, mutta mä sanoin niinku, että en mä nyt ole ehkä kanttiautoja asiantuntija enkä niin vanhoja muutenkaan, mutta niinku, niitä on kuitenkin tosi paljon ja ne pitäisi myydä hinnalla ja semmoisen entisöinnissä ei ole järkeä, koska niitä on tehty niin kuin aikalaisiin autoihin nähden todella paljon. Kysynnän ja tarjonnan laki. Että niin, ja ylipäätään niin kuin koko ajan enemmän pitää niin kuin valita tietysti se, että mihin aikaansa käyttää. Että tavallaan niin kuin ylipäätään sellaiset autot, mitä mä en halua hankkia mun omaan taseeseen, ja sitten niitä ei välttämättä ole järkeä ottaa vaikka myyntitiliin, että jos on sanotaan vaikka 10 000 auto, niin sitten jos mä ottaisin myyntitiliin, niin sitten siitä pitää kuitenkin saada vähän leipää itsellekin, niin sitten siinä ei ole niinku oikein kummallekaan osapuolelle järkeä. Että totta kai se auton arvo määrittää myös jotain, vaikka sitten oma kiinnostus ei kyllä ihan hirveästi liity siihen, että minkä arvoinen se auto on, että sillä ei mun mielestä, niin jos on joku kiinnostava auto, niin sillä auton rahallisella arvolla ei ole mitään väliä, vaikka se ehkä tai siis se nimenomaan ehkä just näkyy, ettei silloin ole väliä, niin vaikka on siinä mun omassa autoportfoliossa, mitä niinku vuosien saatossa ollut kaikkea. Mitä jos me nyt lähdetään Rainerin kanssa tonne jonnekin Eurooppaan etsiä jotain, mä tiedän, mikä olisi semmoinen Aston Martin? Lähdetään, mä innostuin. Mä itse asiassa Aston Martin DB7. Ei, se on liian uusi. Mitä sulla oli niinku mielessä? No en mä tiedä, siis joku just ehkä semmoinen niinku omaan syntymävuoteen tavallaan kohdistettu, että kun on syntynyt 88, niin sitten olisi siistiä, että mulla on yhtä vanha auto kuin itse on. Niin sitten on selannut jossain mobiilessa, tiedätkö, vanhoja Bentleytä ja no vähän kaikkia muitakin, mutta just semmoinen kuin Turbo R Bentley. Se voisi olla sinänsä ihan hauska, kun
se on iso auto ja sitten siinä on hienot kilkkeet ja se saattaa olla niin kuin, tiedätkö, varusteita saman verran kuin mitä nykyautoissakin on, mutta sitten siinä on se kuitenkin semmoinen elegantti fiilis. Se saattaa olla niin kuin semmoinen, mikä mua nyt kiinnostaa, vaan nopeasti ajatellen, koska en mä tähän kyllä kauheasti käyttänyt ajatusta. Mutta että onko se sitten taas hyvä idea vai ei, I don't know. Santeri tietää siitä ehkä vähän paremmin, että onko joku vanha Bentley oikeasti se fiksu veto. Niin, no ei se ensimmäinen sana ole, millä mä sitä hankintaa kuvailisin, mutta että Bentleyssä ja Rollsissa tulee tietysti kaikkien niin kuin vaikka korjaus- ja ruosto-ongelmien lisäksi se, että Bentleyssä ja Rollsissa osat maksaa myös todella paljon, että just tuossa niin kuin läheltä nähneenä, niin esimerkiksi niin kuin viime vuosi sitten kesällä niin oli niin kuin korjaamolla semmoinen asiakas, mikä halusi teettää 60-luvun Rollsin nokkaakseen remontin, koska nokka piti vähän ääntä ja sillä ajettiin satunnaisia hääkeikkoja muun muassa, niin se häiritsi, mutta sitten kun sitä selviteltiin, että mitä se loppujen lopuksi tulisi maksamaan, niin se nokka naputtaa edelleen. Mutta onko siinä se, että sitä ei oikeasti voi kukaan koneistaa sitä nokkaa vai? No, mä en ehkä ole ihan oikein henkilö vastaa siihen, että voiko tämän juuri kyseisen nokan jotenkin koneistaa, mutta jos se on kulunut, niin kyllä mä käsitin niin, että se pitäisi vaihtaa se nokka-akseli uuteen ja sillä oli joku hinta sillä nokka-akselilla, mikä oli 4-numeroinen. Ja niitä ei voi sorvaa mistään, tai miten ne nyt tekeekin? Ihan varmaan ne on alun perin tehty silleen, mutta se on kallista todennäköisesti. Ja sitten sulla pitää olla joku semmoinen, tiedätkö, työskin, minkä perusteella ne tekee sen. Niin se ei ole niin itse asiassa tosta tuli mieleen, sehän oli just vähän aikaa sitten, tämäkin oli joku, mä oon niin hirveä Top Gear Grand Tour-fani, että tää oli just jossain mun mielestä Top Gearissa, oli se, että ne oli tehnyt täydellisen kopion jostain vanhasta Jaggesta tai jostain, mutta sitten se oli silti ihan uusi auto. Se oli varmaan toi Eagle E-Type. Varmaan joku tämmöinen, joo. Koska eli se tavallaan oli ja siinä, sorry keskeytin, mutta siinä oli vielä se, että ne yritti tehdä siis täydellisen kopion niin, että niillä oli se auto vissiin, joo, vai oliko niillä puolet papereista, koska puolet oli palanut. Tehtaan palossa tai jossain, eli puolet oli kadonnut niistä, miten se auto on valmistettu ja mitä siinä on, niin kuin, mitkä osat on ja muut. Niin sitten ne halusi tehdä sen auton, mutta koska niillä ei ollut kuin puolet vaan niistä niin kuin paperilla, että mitä se on tehty, niin sitten ne tarvitsi yhden kokonaisen ehjän auton, jotta ne pystyi kopioimaan. Eli siis tämä oli niin kuin niitteihin asti. Kaikki oli tehty ihan täysin samalla tavalla. Ja yritettiin mallintaa kaikki metallit, että ne on samaa metallia ja kaikki tämmöiset vastaavat jutut. Mun pakko etsiä se jakso, niin mä lähetän sulle, Santeri, sen sä näet sen. Mutta se oli tehtiinkö siinä tämä niin restomodi vai oliko ei, se oli, siis ne rakensi täysin niin just, okei, no sitten se ei ollut varmastikaan Eagle E-Type, mutta joo. Mut se ei välttämättä ollut, ja sitten se Jagge, mä oon ihan 100 varma, mutta joku tämmönen brittihistorian vanha auto se oli. Mutta sitähän se paljon on niinku tiedonhankintaa silloin, jos mennään niinku riittävän harvinaisiin ja muihin autoihin. Et mulla oli vuosi sitten, niin mä hankin suomalaiselta, joka oli työskennellyt Skotlannissa ja ostanut Skotlannista tommosen alkupään Turbo Espiritin Lotuksen. 82 vai 83, mutta kuitenkin semmoinen kuivasumppu Espiritti ja silloin on jaettu 25 000 mailia uudestaan. Se on alkuperäisessä maalipinnassa, mutta ei sillä ollut tekniikalle myöskään hirveästi tehty. Ja sitten mä toin sen tohon tontille ja aloin neuvottaa Krips Karagen kanssa, että mitä tällä nyt tehdään. Ja käytiin sitä yhdessä läpi ja tehtiin lista. Ja pakko kyllä arvostaa kundeja, miten he suhtautuivat siihen, että siihen meni ihan älytön määrä tunteja vaan selvittää ja hakea sitä tietoa, että mitä osia siinä on alun perin käytetty, miten se on kasattu. Ja sitten kun se tieto oli hankittu, niin voitte vaan kuvitella, kun tommonen
pieni brittiläinen käsityöpaja on kasannut se auto. Millaista sen purkaminen on, ettei tommoinen niin kuin kuitukorinen auto hajoa ihan palasiksi. Niin oli se aika moista. Mut saitte kasaan? Joo, siihen tehtiin niin kuin aika paljon koneen remppaa-alusta tehtiin ihan täysin uusiksi ja jarrut tehtiin uusiksi ja siitä tuli kyllä tosi makea tavallaan ulkokuori edelleen ja sisusta oli ihan alkuperäisissä maalissa, alkuperäisen verhoilut ja muut, mutta tekniikka oli kaikki niin kuin läpikäyty ja se toimi todella hienosti. Niin. Nyt kun sä oot ollut tommosen Skotlannin reissu heittänyt, niin... Ei mä en heittänyt sitä, vaan se oli suomalainen kaveri, joka oli työskennellyt Skotlannissa ja hän oli sitten tuonut muuttoautona sen aikanaan Suomeen. Okay. Se oli tämän auton tarja. Mutta onko sä sitten niinku heittänyt, ootko sä käynyt jossain tämmöisillä messuilla tai tämmöisissä isoimmissa näyttelyissä tai jossain niinku ihmettelemässä tämmöisiä klassikoita? No, mä olin pari vuotta sitten esimerkiksi, ne oli tuo Goodwood Revivalissa, mikä on sellainen niin kuin... Unelmien tapahtuma. Niin, siitä voisi kyllä sanoa, että se on niin kuin unelmien tapahtuma ja niin kuin, ei ole mikään maksettu mainos, mutta oli ihan minkälaisia odotuksia vaan siihen tapahtumaan, kaikki odotukset niin kuin ylittyi. Se oli kyllä semmoisia niin kuin... Olin kaverin kanssa siellä mistä niinku ollaan jälkikäteen juteltu, että se tunnelma oli jotenkin niin käsittämätön. Eli siellä on niinku 50-60-luvun teema ja siellä ajetaan monia erilaisia luokkakilpailuja. Niin, että ne vetää ihan skabaa niin Joo, ja siellä. sitten se 50-60-luvun teema lähtee jo pelkästään pukeutumisesta. Eli meillä oli tweed-rotsit päällä ja se on etiketti, eli se ei ole niinku kysymys, että niin, sinne ei päästä sisälle, jos et sä ole pukeutunut asianmukaisesti. Kaikki on pukeutunut asianmukaisesti. Siellä on tämmöinen brittiläinen perinteinen niinku piknikmeininki joka paikassa ja on tämmöisiä niinku teepaviljonkeja, on champagnepaviljonkeja, on niinku kaikkea tämmöistä. Sä pääset varikoille kattoo ihan viereen, kun siellä 250 Ferrareita tai D-type Jaguareja tai lightweight E-type Jaguareja, kun niitä rassataan, tai AC Copria tai Lolaa tai ihan mitä tahansa. Niin, mikä on Lola? Se on tämmönen kilpuri brittiläinen, mikä valmisti. Siis se on ihan merkki on Lola. Joo. Lola T70 esimerkiksi on aika paljon semmoinen, mitä noissa... Aika underground, en koskaan kuullut. Joo, no mutta Briteissä on paljon tämmöisiä pieniä niinku koripajoja. Mutta se pointti on, että siellä on oikeasti siellä kisa menossa. Joo. Siis mitä mä oon nähnyt, ne vetää jollain 10 miljoonaa Ferrareillakin niinku ihan täysillä siellä. Päin heinäpaaleen. Kyllä. Sitten siellä on lopussa, tai jossain kohtaa, mitä mä oon netissä nähnyt, niin siellä on se kääntöpaikka, niin sitten siellä aina joku pyörittelee jotain autoa siihen. Sitten lähtee takaspäin. Joo. Ja se on hyvin kokonaisvaltainen tapahtuma ja sitten niin kuin, sitten siellä on iltaisin esimerkiksi niin kuin lentonäytöksiä, missä Spitfireit lentää niin kuin lentonäytöksiä, että se on ihan mieletön tapahtuma. Se on niin kuin, menkää sinne. Parateja tavallaan autoja. Joo. Ja siellä oli niin kuin, esimerkiksi niin kuin oli musiikkiparateja siihen varikon pääsuoralla ja sitten kuningatar Elisabeth kuoli viime vuonna, niin sitten oli sen kunniaksi oli semmoinen ihan hervoton niin kuin 200 soittajan paraati, mikä veti siihen pääsuoraan ja se on ihan käsittämättömän upea tapahtuma. Onko siihen vaikea saada lippuja tai jotain? No se on kasvattanut niin kuin viime vuosina tosi paljon suosioa, että siinä on joka vuosi ollut vaikeampi saada lippuja. Mun mielestä tälle vuodelle on niin kuin aika lailla kaikki alkaa olemaan jo myyty. Se on syyskuun, olisiko se 3. viikonloppu, jos mä ihan väärin muistan. Alkaa olemaan kaikki myyty loppuun. Mutta sitten noista tapahtumista, niin itsellä tuohon omaa uravalintaan varmasti myöskin niin kuin vaikuttaa lähtemättömästi se, että silloin kun mä oon ollut joku niin kuin teini-ikäinen 10-12-vuotias, niin me käytiin perheen kanssa katsomassa noita Nürburgringin Oldtimer Grand Prixtä ja muita historikkisoja ja
Se Le Mans siis käynyt? Le Mansissa mä en ole ikinä käynyt, mutta esimerkiksi silloin Rooslundi Kalleni voitti Euroopan mestaruuden Nürburgringilla ja se oli samoja aikoja mun mielestä kun Kimi ajoikohan se Sauberia silloin vai, mutta joka tapauksessa niin oli aika uran alkuvaiheessa. 2000-luvun alkuun. Niin silloinhan niinku moottoriurheilu oli todella niinku hengissä Suomessa myös. Kyllä, mutta Suomessakin on jotain tämmöisiä klassikkotapahtumia. Mä oon ymmärtänyt, että nämä on ihan makeita settejä kuitenkin. On. Et viime viikonloppuna esimerkiksi starttasi toi niinku historic kilpakaus, ratakaus alkoi Alastarolla ja siellä oli tavallaan osallistujan ennätys oli 150 autoa. Minkälaista kalustoa siellä on? Sä vedät jollain minillä, eikö niin? Joo, mä ajan minitonnin luokkaa. Joo. Mut siellä on niinku ihan laidasta laita, että on erilaisia niinku ikäryhmiä, on historic formuloita, on pari eri sarjaa. Sitten on noita ikäryhmä GT ja F ja H, mitkä ei sano kellekään yhtään mitään, mä itsekään tiedä ihan tarkkaan. Niissä on todella paljon kirjaimia aina niissä luokissa, mutta siellä on tyyliin niin jotain Mustangeja. Joo, ja siis tavallaan niinku, esimerkiksi voi olla niinku Falconeita ja Mustangeja, voi olla just siinä vaikka GH-ikäryhmässä, niinku, missä on 60-luvun auto ja samassa ikäryhmässä voi samassa lähdössä sitten taas olla vaikka jotain Cooper S-miniä. Pitääkö niilläkin olla silleen niin kuin ajanmukaiset kledit, että sulla on semmoinen munankuori päässä? Ei. Siinä pätee kyllä niin kuin FIA-säännökset hyvin tarkkaan, että se millaiset kledit, sulla pitää olla palamattomat kledit ja hanssi kaulassa ja vöissä ja penkissä pitää olla leimaa, mikä on mun mielestä todella hyvä, että historiikka on kyllä tosi niinku hyvin niinku valvottua kilpailutoimintaa. Mikä on spessuin auto muuten, mitä sä oot ajanut? Onko se joku ihan semmoinen kunnon vanha, niin kuin tää AC/DC-jätkä, se Brian, mikä onkaan? Brian Johnson. Joo, niin sillähän se ajelee siellä, se on monesti nähnyt jossain just Top Gearissa tai Jay Lenolla tai jossain, missä se ajelee, sillä se on tosi vanha Bentley. No. Ja sit se vetelee, siellä on niinku 1,000,000 vipua ja juttua. Onko se ikin päässyt ajaa mitään semmoista tosi niinku erikoista? No, kyllä mun pitää olla kiitollinen siitä, että oon kyllä päässyt ajaa niin 20-30-luvun Bentleyllä kuin Rossilla kuin 90-luvun Jaguar XJ220 superautolla tai kaikkeen siltä väliltä, että itse mistä niinku firman perustamisen jälkeen, mistä mä aina niinku yllätyn ehkä niinku uudestaan, on niinku Jaguarit, että miten tavallaan kun sä et ehkä niinku miellä sitä brändinä sillä lailla, että sä miellet helposti, että vaikka Aston Martin tai Rossi tai Bentley on ylempänä. Ja sitten kun sä ajat jotain 60-luvun Jaguareja, että kuinka hyviä urheiluautoja tai 50-luvun ne on, niin se aina vaan niinku hämmästyttää uudestaan ja se on aina semmoinen positiivinen yllätys. Sitten niin puhutko E-Typeista ja tämmöisistä? No ehkä jostain E-Typeista joo, ykkössarjalaisesta tai sitten XK120 tai sitten vaikka Mark 2, mikä on tämmöinen iso niin kuin, ensimmäinen tavallaan niin kuin, jos nykyään puhutaan. Nelisilmä semmoinen. Joo, nelisilmä, mikä on tämmöinen niin kuin sämpylän muotoinen. Tavallaan kaikkien sportsalonien, kaikkien M5 niin kuin esi-isä. Niin käsittämätöntä, että semmoinen se on ollut niin kuin 220 teppaa 60-luvulla ja se on kiihtynyt niinku 8 sekkaa 0-100 silloin ja se ei näytä todellakaan siltä. Se on hämmentävän hyvä ajaa myös kovaa kyytiä. Semmoista niinku yllättää aina uudestaan. Itellä on ollut niinku, ehkä sellainen niinku, tai yksi kans mikä on semmoinen, mikä haluaa vielä kokea uudestaan, vaikka niinku pari kesää sitten ostin semmoinen puoliprojekteja Jensen Interceptorin Mark 1. Ja se oli kyllä semmoinen, niin kuin, mä oon aina tykännyt tosi paljon GT-autoista, eli tämmöisistä niin kuin, ei urheiluautoista,
vaan tämmöistä niin kuin urheilullisista ja mukavista pitkän matkan autoista. Ja se oli kyllä parhaimmillaan semmoista, että siinä oli jotenkin ihan käsittämättömän hieno fiilis siinä autossa ja se oli riittävän nopea ja se oli kaunis äänimaailma ja se oli kyllä todella hienoa. Siinä pääsee varmaan siihen flow-tilaan, mistä me puhuttiin joskus ensimmäisissä jaksoissa. Maybe. Siinä varmasti pääsee siihen flow-tilaan. Ja tää onkin just se juttu, mitä mä hakisin nyt just siinä klassikkovehkeessä, mä saisin sen flow-tilan. Kaiken tämän hektisyyden, kaiken tämän yrittämisen seassa. Ja kun on oikeasti autoihminen, monen on vaikea just tajua, kun kaikki aina kohdistaa asiat joko järkevyyteen tai taloudellisuuteen. Mutta näissä ei ole sitä, niin tämä on se, mitä mä haen. On niinku, mitä pidemmälle tässä keskustellaan ja kameran ulkopuolella ja sisäpuolella, niin vaan kasvaa se fiilis, että joku tommonen pitää saada, koska... No mut hyvä. Eiköhän me sitten lähdetä seuraavaksi jonnekin Eurooppaan pyöriin ja käydään hakemaan sulle se seuraava Ferrari vai mikä se olisi semmoinen laitos? Joo, voidaan jatkaa tästä. No en mä tiedä Ferraria niinkään, mutta kun niinku, mä en tiedä, Santeri puhui tuossa niistä Alfa Romeoistakin, niin sehän on ihan selkeä juttu, että sähän et ole automies, jos sulla ei ollut Alfaa. Se on kaikki tietää se, jotka on automiehiä. Onko sulla ollut Alfa? Ei oo. Eli sä et ole automies. Mä en ole automies. Sulla pitää olla ne kromiset pakosarja putket. Eikö ne ole pakosarja? Se GTA... Niin ja Busso V6, ne on imusarjoja. Joo. Noissa niinku kaikissa periaatteissa niinku Busso V6 melkein niin on semmoiset kiiltävät niinku Faija joku kaverihan oli sanonut silloin, kun Faija halusi ostaa Alfa, niin se oli sanonut, että se näyttää se kone samalta kuin joku paloauton bensapumppu vai mikä se oli. Niin. Jotain sellaista sanoi joo, mutta siis niissä on älyttömän hienot soundit semmoisissa bussamoottorissa. Mä en ole ikinä ajanut sellaista. No hei, 155 Alfa. All hail sille. Paljon se kiersi se DTM. Niinpä. Joo, semmonen DTM-laitos. Niin, siinä on 10 tonnin. Niin. Tai sitten, no joo, semmoisia autoja ei hirveästi voi ostaa. Se Mazdan, onko se 747 tai joku tällainen nimenomaan kanssa näitä DTM-laitteita. Siellä on niinku useampi vankkeli laitettu putkeen, niin se on ehkä sairain soundi, mitä mä oon ikinä kuullut autosta. Niin. Kyllä. Mahtavaa. Joo. Miten toi Santeri, sanoitko sä ittees puristiksi? Koska mä mietin, no Raikkokin on nyt ilmeisesti tulos, mennään Puolaan Ultraissiin. Sehän on silloin tapahtuma, missä on laitettu 10 tonnin vanteet ja ilma-alustat autoihin. Ja viime vuonna sen esim. Voitti, oliko se 70- vai 80-luvun Rolls-Royce, missä oli ilma-alusta tosi kalliit vanteet. Mutta se oli aika pliisu, siinä ei ollut oikein mitään muuta kuin se vaan ilma-alusta. Mutta siinä on se, kun tuolla Keski-Euroopassa se tyyli on se mahdollisimman kliini, mutta silleen, että se on laitettu. Et siellä oli paljon vanhoja Ferrareja, missä on vanteet ja ilma-alustat. Mitä mieltä sä oot siitä, että noit laitetaan tolla tavalla? No, vai onko se vaan silleen, että pitää olla mahdollisimman originaali? En missään nimessä. Että kyllä mä oon sitä mieltä, että kaikelle harrastamiselle on tilaa. Mutta sitten just se, että jos sulla on joku historiallisesti merkittävä auto, että sulla on joku auto, millä on vaikka merkittävä omistajahistoria tai kilpailuhistoria tai se on poikkeuksellisen hyvin säilynyt esimerkki jostain tosi harvinaista autosta, mitä on valmistettu todella vähän, niin totta kai se kannattaa pitää alkuperäisenä. Mutta sitten jos on vaikka semmoinen, mitä on valmistettu kuitenkin jonkun verran, niin totta kai jos se sun juttus on se, että sä rakennat siihen ilma- ja osituksen ja modernisoit sitä jollain muulla tavalla, niin go for it. Mullakin kun on sä et ole heti heiluttamassa nyrkkiä siellä tällä En missään nimessä. Että kyllä mullakin esimerkiksi iso osa perusleipä on noin Land Rover Defenderit, mitä varustellaan nykyään aika paljon retkeilyyn, niin kyllähän niihinkin tehdään aika paljon semmosia
retkeilyä, maastoautoilua ja tämmöistä niinku edesauttavia varusteluja, mitkä ei välttämättä ole niinku ihan suoraan sieltä alkuperäisvaraosa hyllyltä. Tuleeko siellä semmoinen niinku laastaripaketti mukaan kanssa niinku rysty silleen? Niin, joo, ja kyynärpäälle, mikä hinkkaa siihen ovipahviin. Yksi, ketä on saanut kans tosi paljon lokaa niska, on tää RVBn perustaja Akira Nakai, se japanilainen äijä, joka leikkelee näitä Porscheja tosta vaan niinku silmämääräisesti ja levittää niitä. Ja... Se, joka vetää röökiä paljon, se oli messukeskuksessakin, oliko se Amerikan Car-showssa? Niin, väsäs se yhden auto. Niin sehän tehtiin silleen vielä, että se sanoi, että hän ei tuu, jos ei hän voi vetää röökiä siellä sisällä. Niin sille rakennettiin oma röökikoppi siihen auton viereen, että se voi vetää siellä spadduun. Se vetää koko ajan röökiä, ihan koko ajan. Mä katoin kerran, jos sä haluat, että se tulee tekemään sulla auto, niin sun pitää hommata sille joku nojatuoli ja joku tyyli 5 kartsaa röökiä. Sitten se istuu tälleen, se istuu tälleen, se katsoo sitä autoa, sitten se menee siihen, se ottaa ihan suoraan vaan, tiedätkö semmoisen niin metalli, mikä tää leikkurihässäkä onkaan, vetää siitä suoraan sun possun lokari vaan, ihan raasti vaan, se hakkaa vasaroilla ja vääntää niitä, ja se näyttää ihan hirveältä, mitä se tekee. Mutta ne on niin siistejä mun mielestä. Mä tykkään itse tosta tyylistä. Eli peltiseppä. Niin. Aika lailla, kyllä. Niillä on kyllä töitä ihan loputtomasti, että hyville niinku peltityöntekijöille, niin se on todella arvostettu työ tänä päivänä. Ja se on oikeastaan niinku, tavallaan se on ihan sama, mitä sä rakennat sen klassikkoauton ympärille, jos sä lähdet entisöimään sitä, jos on korityöt tehty huonosti. Siis mä oon kattonut niitä, että jotain vanhoja jaksoja jostain Orange County Chopperista esimerkiksi, kun ne tekee prätkiä, ja sitten kun ne ottaa niitä peltiosia, ja ne pyörittää siinä rullassa sitä, tiiäks, katon sille, Englannin pyörä. Sä voit saada ton ikinä suoraksi. Tai just sen niinku oikein muotoiseksi. Nehän vissiin tekee sen ensin vähän sinne päin, ja sitten se loppujen lopuksi väännetään niinku oikeasti nätiksi. Mutta toikin on se juttu, mitä mä oon puhunut tässä, kun joskus kiroot tässä duunissa, että vitsi, kun joku on joku tiedätkö, IT-tyyppi, ja se vetää 20 kiloa kuussa fyrkkaa sillä, että se tiiäks, näpyttelee konetta. Ja niin kuin meillä on tässä yksi asiakas itse asiassa kävi tossa, joka on IT-ala ja myi yhtiön ja teki sillä hyvin paljon rahaa. Ja se sanoi silleen, että hänellä on niin tylsää. Hän ei hän itsekään tykkää olla siinä koneella. Niin mä oon sanonut monta kertaa tässä, että tämä on varmasti ohimenevä. Tai niin kuin aina on näitä syklejä, mikä on niin kuin hyvä ala NS-taloudellista tai ei. Niin mä väitän, että tämä käsitaito, niin käsityön taito on todella isossa alamäessä ollut jo pitkään. Ja kaikki haluaa mahdollisimman helpolla ja tehdä tuommoista ehkä jotain somehommaa tai just tämmöistä kaikki, mikä on tuolla verkossa periaatteessa. Nyt on kaiken maailman dropshippailuja ja muuta, mistä vedetään ihan hulluna tiliä. Mutta ajatelkaa, kuinka paljon vähenee kaiken maailman, ja sama vaikka putkimiehiä ja tämmöisiä peltiseppiä. Niin, sun menee auto rikki, niin mihin sä viet sen? Niin. Ja sitten kun siis, tiedätkö, mulla tuli vain yksi päivä hirveä shokki, kun joku tyyppi, olisiko ollut, meillä kävi täällä joku tämmöinen tubettajatyyppi, ja se on niinku ihan pihalle, että miten esimerkiksi auton rengas vaihdetaan. Joo, mä oon kuullut kans niinku ylpeänä siitä, että siis, mä en osaa vaihtaa rengasta, hei vittu good for you. Mä oon kans silleen, että siis niinku, mulla on kauhea palo oppia, tiiäksä, että nytkin mun tekisi meidän Santerilta kysyä 1 miljoona kysymystä, mitä se teet on, mitä tää tehdään, miten tämmöinen prosessi tehdään, miten se käy läpi. Mutta se on aika kuoleva voimavara, niin kuin vähän se, kun sä sanoit, että peltisepille on ihan hirveä huutava pula, niin missäköhän vaiheessa tämä käännös tulee, kun aletaan tajua? Koska meilläkin on isoja yhtiöitä täällä, jotka on tuolla IT-alalla, ja ne sanoo, että siis koodareita alkaa olla jo vähän liikaakin. Että nyt kaikki menee kouluihin, opiskelee koodausta, ja se alkaa olla, niin kuin, tiedätkö, se alkaa liian paljon olla silleen, että jengi luulee, että mä menen nyt tuonne koodaajaksi, ja sitten mä tiedän 20 tonnia, kun mä pääsen täältä. Mutta ei se ihan meekään niin. Niin toi on sinänsä siistiä, että on tavallaan itsellään se fiilis edelleen, että sä teet käsin jotain. Niin siis mä veikkaan, että se tilanne tulee menee silleen, että jos mietitään just automaailmaa, niin kaikki nämä sähköistymiset ja isot näytöt ja tietokoneet niissä autoissa ja autonominen ajaminen ja niin poispäin, niin se tulee vaatimaan sitä IT-osaamista myöskin autojen osalta, en mä sitä niinku epäile Joo, yhtään. totta kai. Mutta tavallaan, jos sä mietit, että isossa kuvassa, no otetaan hevoset, eli joskus 1900-luvun alussa, niin kaikki on nähnyt sen kuvan, kun näytetään sitä
älytöntä määrää jotain hevosen skeidaa siellä New Yorkin kaduilla. Ja sitten tuli T-Ford ja yhtäkkiä se olikin niinku kadut puhtaana, kun kaikki nämä hevosen raadot ja skeidat saatiin siivottua pois. Ja mitä siitä seuraa, niin ei ne hevoset ole maailmasta mihinkään hävinnyt tai vähentynyt, vaan se on niinku siirtynyt enemmän niinku harrastustoimintaan. Niin vähän samanlaista meininkiä tulee varmaan olemaan niinku polttomoottoriautojen osalta, että eihän ne mihinkään häviä. Ja kyllähän nykyäänkin jossain kehitysmaissa vedetään edelleen niillä hevosilla jotain työhommia. Niin kyllä ne niinku siellä kehitysmaissa tulee olemaan nämä polttomoottoriautot ja urheilutoiminnassa se niinku kilpaa vedetään hevosilla edelleenkin ja ihan älyttömästi jengi harrastaa niin kuin muuten vaan, että se on niin kuin harrastusväline ja jengi nauttii siitä niin kuin vapaa-ajallaan ja sama meininki tulee todennäköisesti olemaan myös niin ja pakkohan jonkun on pyörittää sitten kuitenkin, jos nämä kaikki autot ja kaikki muu on tuommoista teknologiaa, niin se, että se toimii, koska niitähän nyt, näitä vehkeitähän alkaa olla koko ajan vähemmän ja vähemmän, niitä menee onnettomuuksissa ja niitä menee palaa, ties mitä ikinä kaikkea onkaan, niitä ei tehdä enää lisää näitä, niin sen takia periaatteessa ehkä se kuitenkin tuommoiseen perusautoon, niin sieltä tulee isosta sieltä prässistä koneesta, tulee niitä lokareita koko ajan, ei sit peltiseppää välttämättä tarvitakaan enää siihen, että se on helpompi jo varmasti vaihtaa edelleen, tai nytkin jo, että sä ostat sen lokarin suoraan sieltä Motonetista siihen Volvoon 250 eurolla, kun et joku rupeaa tekemään sitä käsin sulle. Niin, ja tuohon niin kuin liikenteen sähköistymiseen ja siihen, että miten nuo vanhat ajoneuvot, polttomoottoriajoneuvot pysyy liikenteessä, niin kyllähän jo nykyään on olemassa synteettisiä polttoaineita ja niitä yhä useampi valmistaja kehittää koko ajan. Et mä en ole itse siitä kovinkaan huolissa ja mä uskon, niin kuin, että tulevaisuudessa meillä tulee olemaan sekä niin kuin sähköön liikkuminen että sitten synteettisiä polttoaineita, millä pidetään niin kuin polttomoottoriautot liikenteessä ja ehkä kehitetään jotain uutta, toivottavasti ainakin. Se on se vety, mikä tulee seuraavaksi. Sekin on käytännössä niin kuin sähköauto, että kunhan saadaan tavallaan se vetyinfra siihen ympärille. Niin. Et se on tavallaan yksi juttu kanssa, niin kuin mikä noihin klassikkoautoihin, niin minkä takia mun mielestä ne on keskusteluissa ja tavallaan pohdinnan alasena tosi mielenkiintoisia verrattuna niin kuin nykyautoihin on se, että on muutakin keskusteltavaa kuin se, että kuinka pitkälle sillä pääsee. Tai että jotain muuta siihen käyttövoimaan liittyvää. Koska nykyään todella paljon niin kuin sitä autoiluun liittyvään keskusteluun hallitsee nämä käyttövoimat ja niiden välillä niin kuin punnitsiminen ja miten ne toimii erilaisissa älytöntä semmoista vastakkainasettelua. Niin, koska eihän se, ei tavallaan niin kuin, mikä tarve sillä on, että kuitenkin niin kuin jokainen valitsee sitten arkiliikkumiseen itselleen parhaimmalta tuntuvat vaihtoehdot, eikä ja siinä voi painaa niin kuin monenlaiset kriteerit, että tavallaan niin kuin vanhojen klassikkoautoilla niin niillä harvoin ajetaan niin paljon, että se niin kuin, pelastaisi tai tuhoaisi maailmaa, että millä käyttövoimalla niillä ajetaan, mutta ihan niin kuin vaikka kilpa-autoilu on jo tähän asti tuonut erilaisia sähköiset voimalinjat, niin niitä on testattu kilpureissa ennen kuin niitä on ollut missään yleisliikenteessä. Okei, nyt synteettisiä polttoaineita on testattu. Toki on paljon muutakin kuin autourheilu, missä niitä testataan, mutta kuitenkin niin uskon, että niitä kehitetään koko ajan lisää. Niin. Mutta tähän loppuun voisi kysyä sellaisen kyssärin, että kaikilta tavalla, että mikä teidän mielipide on, että nyt kun kaikki tälleen sähköistyy ja kaikesta tulee ehkä vähän tämmöistä niinku tylsempää ja ollaan huomattu, että ihmiset ei ole ehkä niin bensalenkkareita kuin mitä oltiin ennen, että oli oikeasti joko se, ei tiedä itsekään millaista se oli ennen, mutta niin kuin way back, mutta se, että tappaako se sen bensalenkkarisuuden, se, että autosta tulee liian tommoinen autonominen tai liian sähköinen, mistä ei tule niitä soundeja ja hajuja ja fiiliksiä ja juttuja. Tuleeko meillä tulevaisuudessa olemaan vähemmän
autoista kiinnostuneita ihmisiä. Saas nähdä. Mä en osaa vastata tohon. Ei se tarvitse niinku tavallaan oikeat vastausta, mutta mikä niinku koska mun mielestä tämä on menossa vähän siihen suuntaan, että on vähemmän ihmisiä, jotka haluaisi olla tekemisissä autojen kanssa, koska se on vaan liikkumisväline. Et tuleeko semmoinen, tiedätkö, Demolition Man-leffa-tyyppinen, että sä istut siellä ja sit se vaan vie sut johonkin paikkaan? Ihan varmaan tulee niinku autonomisuutta lisää koko ajan, että siihen niinku lyödään niin paljon rahaa ja tavallaan tällä hetkellä sitä dataa kerätään niin paljon, että sitä pystytään siinä vaiheessa, kun autot pystyy keskustelemaan keskenään ja pystyy havainnoimaan sen ympäristön, niin miksei pysty. Niin, tulee sitten semmoista massaa, että kaikki autot on vähän samanlaisia ja sitten sillä vaan mennään paikasta toiseen taksityyppisesti, mutta että siinä tulee olemaan se, että ne on sitten niinku oikeasti vaan liikkumisvälineet. Se saattaa olla, siis totta kai se ei tule ikinä kuolleen totaalisesti, mutta että väheneekö se määrä niitä, että tiedätkö, niin kuin me oltiin pienenä, kun sä näit jonkun autoa, sä olit ihan silleen soundit ja jutut. No ajattelen nyt, jos tulee jatkossa ole sitä, että kaikki autot menee vaan niin, että ne on vähän niin kuin busseja niin, tai semmoisia. Hei, mulla tuli mieleen tosta, kun Rankku sanoi äsken, että keskusteleeko autot keskenään. Niin esim. Kun mulla on toi ID4, niin niissä on parviäly. Että jos joku auto vaikka sutii jossain tiellä, niin kaikkiin muihin autoihin tulee navigaattori karttaan merkitä, että tässä on liukasta. Joo, siis siihen se on niinku menossa. Niin, mutta kun mä haluun, että se sutii siinä, sit mä voin mennä sladissa. Tää on se, niinku, just se peilaus tavallaan vastapuoli sille, että kun sä oot autotyyppi, että niinku mulla on nyt hirveä fiilis just saada, koska noissa on ehkä enemmän autoa kuin näissä moderneissa autoissa. Näissä on enemmän kilkkeitä ja varusteita ja semmoista. Se ei luo oikeasti edes fiilistä, mutta tossa on just se fiilisjuttu, että siitä mä oon ehkä jopa vähän autoihmisenä huolissani, että onko meidän tulevaisuudessa nuorilla enää semmoista, että ne tykkää rassaa jotain. Ei kun ne on silleen, että sormet tulee likaiseksi. Ei ne oikein voi rassaa enää pian mitään. Eikä voi, niin. Ja sekin vielä tähän vielä päälle. Että se, että niistä ei lähde ääntä, niissä ei ole mitään ulkonäköä, ja sit sä et voi tehdä sille yhtään mitään. Niin, mutta ehkä niinku se painopiste just siihen, että mikä autossa on tärkeää, niin se on muuttunut 2020-luvulla. Mä sanoisin ihan viime vuosina todella paljon, että autoista on tullut todella paljon älypuhelimen kaltaisia laitteita. Ja tietysti sitten, jos sä oot kiinnostunut autoista ja sä oot kiinnostunut tekniikasta, niin just kun puhuttiin voimalinjasta, niin on jo nyt olemassa hienoja uusia sähköautoja, missä on paljon kiinnostavia ulottuvuuksia, mutta sitten jos sä oot vaikka moottoreista kiinnostunut, niin sähköauton voimalinja on hajultaan, maaltaan, ääniltään, voiman ulosanniltaan tavallaan aina samanlainen verrattuna taas sit polttomoottoreihin, että millainen vääntö. Niin, siis pelkästään se, että mä ajoin nyt tällä tänne, niin siinä jo pääsi semmoiseen tutustumisleikkiin. Eli mä en ollut aikaisemmin ollut tuossa autossa. Heti jos hyppäät sinne sisälle, siellä on semmoinen ominaistuoksu. Se on heti semmoinen niinku omanlainen fiilis siinä. Sitten sä kokeilet vähän sitä vaihekeppiä, että miten se liikkuu siinä, että meneekö siellä niinku 1, 2 hyvin paikalleen. Ja sitten sä alat tutustua vähän se kytkimeen, että ottaako se alhaalta vai ottaako se vähän ylempää. Ja sitten vähän kaasupoljinta siinä testailet. Ja se on semmoinen niinku todella mielenkiintoinen. Niin. Vähän niin kuin sä pääset siihen kiinni pikkuhiljaa, just silleen semmoista niin kuin tutustumiskeskustelua. Niin. Ja sitten kun se on ollut niin kuin pidempään sulla se auto, niin sitten sä alat tunnistaa siellä niin kuin semmoisia tietynlaisia ominaisuuksia, että silloin jostain kohtaa alkaa kitisee, niin se niin kuin tempaset siihen kohtaan ja sitten se loppuu. Että se on niin kuin, se on oikeasti sun auto ja sä tiedät ne pikku nyanssit siinä. Se on niin kuin tosi makeeta sitten loppuun. Ja sitten, en muista puhuttiinko me tästä jo aikaisemmin, mutta niin kuin se, että ei ole välttämättä absoluuttisesti hyvä auto, mutta se, että onko se mielekästä tekemistä se autolla ajaminen, niin siinähän siitähän asiasta monesta noissa klassikkoautoilla ajamisesta on kyse. Että totta kai jos sä haet jotain mahdollisimman hyvää klassikko-urheiluautoa, niin sen pitää olla myös hyvä ajaa ja sitten sä voit satsata siihen, että kaikki ajo-ominaisuuksiin vaikuttavat seikat on mahdollisimman hyvässä kunnossa tai parannella sitä ajettavuutta, mutta
siinä ei todellakaan aina ole kyse vaan siitä, että kuinka absoluuttisesti hyvä se on, vaan että siinä on kivaa tekemistä siinä ajamisessa. Noniin. No, mulla on tähän loppuun. Mä tiedän, mulla on parempi varmasti, mutta sano vaan. Mä sanoisin, että tähän loppuun, että jokainen sanoo, mikä olisi unelmien klassikko. Mä oon just sanomassa sama, high five! Oli paska. Ihan sikapaska high five. Mut okei, aloita sä. Mun siis unelma-auto, mä oon kunnon Porsche-mies. Niin 993 Porsche olisi niinku... Sä otat sen. Se olisi käytännössä ihan sama mikä 993 se on, kunhan mä saisin 993. Viimeinen ilmajäähdytteinen niin. Porsche. Okei. Mä menen sillä Wazilla. Mä haluun sen. Se on vaan niinku tämän hetken. Se voi olla, että oikeesti mä oon puolen tunnin päästä eri mieltä. Mutta mä menen sillä Wazilla. Mä haluun sellaisen. Ei ole unelma, mutta nyt mä haluun sellaisen. 65 Mustangi Fastbackinen. Kova. Ja nyt mä odotan tätä Santerin vastausta. Mä haluaisin sen Jaguar D-typen, millä Kurt Lincoln ja Timo Mäkinen muun muassa ajanut kilpaa. Se myytiin pari vuotta sitten huutokaupasta tai 1,5 vuotta sitten muistaakseni. Paljon se maksaa? Se taisi olla jossain 5 miljoonaa kujakko. Nice. Meikä miettii jotain 50 tonnin Watsiin ja kaveri miettii 5 miltsin pyssyyn. Niin. Mutta tää on hyvä lopettaa. Tähän voidaan jäädä haaleilemaan. Kiitos paljon teille. Loistavaa. Kiitos. Moi. Moi.